kun ajatellaan niitä käyttäytymistyylien kannalta, niin peruskäyttäytymistyylit on aika selkeä. Se A-tyyli, eli D-tyyli ja johtajatyyli, niin on hyvin erilainen kuin sitten taas esimerkiksi C-tyyli. Eli tässä tapauksessa D-tyyli, mutta tästä sotkee tietysti D ja C-tyyli. Eli kun ajatellaan tätä, niin tämmöinen tässä tapauksessa D-tyyli, niin se controller maailmassa oleva ihminen, se tykkää tehdä analyysejä. Se tykkää tehdä tutkimuksia. Ja hyvin monet tutkijat, tuotekehittäjät ja tämmöiset kuuluu tähän. Se sopii niin käyttäytymismalliin tehdä tämmöistä työtä. Ihan samalla lailla moni kirjanpitäjä, verotarkastaja ja vastaava kuuluu tähän työhön. Ne on niitä ihmisiä, jotka tykkää numeroista saada jotain. Itse asiassa saa kikseet vaan siitä, että käsittelee numeroita, käsittelee faktoja. Ja saa tyydytystä ja täyttymyksen tunnetta työssään siitä, että käsittelee tämmöisiä asioita. Ja yleensä ennen pöytä näyttää tämmöistä. Hyvin selkeä järjestyksessä oleva paikka. Tämän perusteella mä en usko, että meillä löytyy kovin montaa tämmöistä. Ja sitten kun mennään tähän toiseen tyyliin, eli tähän C-tyyliin, mikä on tämmöinen joviaali, mukava, pehmeisiin arvoihin perustuva henkilö, niin se on just tämmöinen aina ystävällinen, kiltti. Kaikkien on helppo tehdä sen kanssa töitä. Mutta ongelma saattaa olla siinä, että se on sitten myös vähän tämmöinen. Et kun tämä kontrollityyppi menee sinne, missä se saattaa upota niihin numeroihin ja unohtaa kaikki muut. Olla introvertti, keskittyy vaan siihen yhteen asiaan. Tämä kaveri saattaa taas olla niin vaikea muuttamaan toimintaansa ja muuttamaan käyttäytymistä, että se pitäytyy jos vanhanaikaisessa tavoissa sen takia, että se on mukavaa. Se on helppoa, näin mä oon aina tehnyt. Ja sitten kun katsotaan sitä, miltä se pöytä näyttää, niin siellä on usein kukkia ja tauluja ja nättejä kuvia ja kaikkea muuta pöydällä. Ja niin kuin näette, kun te mietitte tapaamaan esimerkiksi ihmisiä, te voitte aika hyvin lähteä miettimään, että tämä taitaa olla tätä tyyppiä vai ei. Kun mennään sitten tähän perusmyyntimiestyyppiin. Se on yleensä tämmöinen ulospäin suuntautunut, innostava, innokas itsekin. Ja tuossa sanoin, että Suomesta löytyy parikin tämmöistä naisesimerkkiä, jotka tämä kuva mun mielestä sopii loistavasti. Ja tunnetaan siitä tämmöisiä räiskyviä ulospäin suuntautuneita ja tarttuu joka asia ja käy kommentoi joka juttu, mihin vaan pystyy kommentoimaan. Samalla saattaa olla se, että ne uppoutuu niin siihen omaan maailmaansa, että ne ottaa muut, ei edes huomaa, muut ei seuraa, ne ei pysy mukana. Tämä on myös sellainen ominaisuus, mikä on toisaalta hyvä, toisaalta huono, niin kuin näkyy. Ja sitten kun katsotaan ylös tänne, että täytyykö se ihmisen pöytään, niin se on vähän tän näköinen. Ja myönnän, että kuuluu tähän ryhmään. Voitte käydä katsomassa paljon. Ainakin osittain. No sitten on viimeisenä tämä johtajatyyli ja siinä kanssa niin se mikä on ehkä se pelottavin vaihtoehto on tämmöinen. Joka on siellä lähellä kello 12, jos ajatellaan sitä äskeistä kuvaajaa, joka ainoastaan panostaa. Ja monta kertaa esimerkiksi tämmöistä, kun haetaan kriisijohtajia, niin kuuluu tähän käyttäytymiseen. On voimakkaita johtajia, jotka panostaa faktoihin ja toimii sen pohjalta. Ongelma tulee siinä vaiheessa sitten, kun on ehdottomasti jostain jotain mieltä eikä ne tahtotaan mennä läpi, niin reaktio saattaa olla aika voimakas. Ja samalla lailla näissä voi tulla vastaan se, että huomatkaa, tämä on se vierailija jakkara. Eli tämmöiset ihmiset on helposti myös aika itsekeskeisiä. Ne osoittaa sen kaiken toimintaa. Joten niin kuin huomaatte, mikään näistä käyttäytymistyypeistä itse asiassa ei yksinään ole toiminut. Mutta näitä kaikkia toisaalta organisaatioissa yleensä tarvitaan. Kyse on siitä, että miten me löydetään ne tyypit ja miten me rakennetaan se organisaatio
sillä tavalla se toimii. Miten ihmiset myös löytää itsestään ne ominaisuudet, mitä ne täytyy kehittää, mitä ne täytyy varata. Ja se on se, missä me käytetään sitten tätä. Me kaikki tarvitaan. Me tarvitaan johtajia, me tarvitaan muuta. Ja silloin kun rakennetaan oikein toimintaa, niin tämä otetaan huomioon. Mietitään sitä kokonaisuuden kannalta. Mä tiedän monia firmoja, joissa voimakas johtaja aiheuttaa sen, yksi missä me tehtiin projekti 2010. Se oli niin voimakas johtaja, että ihmisten kehityssuunta oli kaikki sinne johtamiseen ja kovin arvoja. Me odottiin tekemään puolen vuoden projekteja, että me saatiin ne asenteet muuttumaan mukaan lukien sitä toimitussuuntaa. Että hän ymmärsi, että se hänen tapansa ei ole ainoa oikein. Muistatko viime kerralla me tehtiin tuo värijuttu, niin me huomattiin, että meillä on kaikkia kulmia tästä. Varmaan tiskistä tulee sama tulos.